T-minus 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Aikanaan yksi raketti vei avaruuteen kerrallaan yhden satelliitin. 1980-luvulta alkaen etenkin eurooppalainen Ariane alkoi kuitenkin kuljettaa kerralla kaksi satelliittia, ja joskus ison satelliitin tai satelliittien mukaan saatettiin laittaa pienempiäkin satelliitteja, ja kun CubeSatit, nämä pienet standardimuotoiset nanosatelliitit, tulivat 2000-luvun alussa, pystyttiin niitä laittamaan rakettien kyytiin kätevästi ja turvallisesti omissa laukaisusovittimissaan, eli niissä laatikoissa, joista pikkusatelliitit singotaan sitten avaruuteen. Suomen ensimmäisen satelliitin viime vuoden kesällä laukaistun Aalto 1 animaatio näyttää periaatteellisella tasolla hyvin, miten homma hoituu. Näitä laatikoita voidaan laittaa mukaan paljonkin, ja maailmanennätys tässä on nykyisin intialaisilla, jotka veivät kerralla 104 satelliittia avaruuteen alkuvuodesta 2017. Myös Yhdysvalloissa on suunniteltu jo vuosien ajan tällaista massalaukaisua, ja sitä varten on kehitetty erityinen rakennelma, jonka avulla voitaisiin lähettää monen kokoisia ja näköisiä satelliitteja. Mukana maanantain lennolla on 64 satelliittia, mutta härveli voisi kuljettaa yli 100 satelliittia. Alun perin lennolle suunniteltiin 74 satelliittia, mutta ihan kaikki eivät ehtineet mukaan. Satelliittien lähettämisjärjestys on suunniteltu tarkasti etukäteen, jotta ne eivät törmäilisi avaruudessa toisiinsa. Koko manööveri kestää noin 4,5 tuntia laukaisun jälkeen, ja ylimmässä osassa oleva Suomi 100 on eräs viimeisistä irtoavista satelliiteista. Koska laukaisu tapahtuu kello 20.32 Suomen aikaa maanantaina illalla, saadaan tieto Suomi 100 itsenäisen lennon alkamisesta vasta 1 aikaa yöllä. Ensimmäinen yhteys satelliittiin saadaan toivottavasti heti sen jälkeen, eli Otaniemessä olevalla maa-asemalla menee yötöiksi ensi maanantain ja tiistain välisenä yönä, jolloin toivottavasti ensimmäinen yhteys satelliittiin siis saadaan.